Eli toimintakyky, se miten se ratkaisee itsenäisesti näitä juttuja täällä ja se miten se voittaa pelkonsa ja toimiiko se järkevästi. Joo. Ja se muodostuu kaikesta täältä mitä se täällä tekee ja se on plus 2 hyvä. Että se todella se uskaltaa puolustaa sinua, itteensä, se taistelee kelkkaa vastaan, se toimii siinä hyvin, se toimii pimeässä. Ei missään niinku ongelmaa, eli hyvä. Terävyys, plus 2 suuri, ilman jäljellä jäävää hyökkäysalueet. Silloin on sitä sen verran, että mä yhtään ihmetteessä, jos sä jätät sen kaupan, ettei joku mene sitä sorkkimaan, niin se saa näpeille. Joo. Sama toi puolustushalu, miten se sinua haluaa asettaa puolustus, se on myös suuri, hillitty. Että se on niinku molemmissa osioissa, missä salaman nopeasti, niin se on todella apinan raivolla siinä sitten. Niin, ja sit se lähtee. Se kokeilee sitä, että saako se sillä niin, että jos mä vähän ilmoitan, että älä tuu, että saako se niinku toisen perääntyä, jos ei saa, niin sit se saa raivari. Joo. Hermot plus 1 hieman rauhaton. Tää nyt voisi sanoa, että tää on rauhaton, mutta ykköseen ne jää ne hermot kuitenkin. Et silloin just toi dominanssi, missä se yrittää itteensä niinku tiiäks... Niin, kato silleen, että ei mua pelota, mä vähän pärisen, niin ne luulee, että mä oon vähän vielä kovempi, mitä mä olenkaan. Ja temperamentti plus 3, vilkas.
se näkee ja kuulee kyllä kaiken ihan oikea-aikaisesti ja se keskittyy niihin hommiin, mitä me tehdään täällä. Et se ei hajauta ittees siinä asiassa mihinkään suuntaan. Sitten tää kovuus, se on +3 kohtuullisen kova, se on sen verran pikku pässi. Että se ei niinku oikeesti, hän ei kauheasti ne jutut pelota. Hei. Ja sitten se, että hän ei kyllä niitä muista, että hän voi mennä 10 sekunnin päästä samasta niin kuin tiedäks kohdasta ihan silleen, ei tunnu missään, että heitä vaan kivellä päähän, mä menen tästä saman tien, vaikka heittäisit uudestaan kivellä päähän. Ja haalarissa näit sen hyvin. Ei mitään. Haalarit vie pätkäkä vaan se. Joo. Mikä se on takkatu. Niin siitä Sitä se katsoi. Sitä katsoi, kuka siellä on. Ja sitten tämä luoksepäästävyys, se on hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin, mutta siinä on semmonen ihan pieni. Et me ei pudotettu sitä nyt tuohon aavistuksen pidättyväiseen, mutta siinä on, se ei ole niin paljon. Et siinä on semmonen pieni, jos kolme sinne, kun se katsoo vähän tässä. Et se ei ihan silleen niinku oo silleen, mutta pluspiste on 203 ja miinuksia ei tullut mistään 203. Kiitos.